Boring esto. Näkyykö valoa tunnelin päässä? Ehkä. Tipe, tipe, tip, tap. Tässä on tää etukartani etumainen holkki, mikä oli onkelmallinen. Lip, lop. Tilasivat sitten Ranskasta holkkeja, uusia. Tuossa on ilmoittamani mitat. Ja pakettiin viitteeksi merkattu, että Arttu mittaa. Ja sitten tuli lopulta se oikein. Ensimmäisessä oli ongelmana se, että, tai siis ihan ensimmäisessä, että varaosanumero oli oikein, mutta oli joko väärin pakattu tai sitten väärä tarra lyöty tuohon pussukkaan. Mut joo, katsotaan vähän mitä tässä nyt. Akun kiinnike, rauta. Tämähän nyt ei, toi on plusnapa tämä. Tuolla kun se paikallaan oli, niin mä pistin kaapeli sinne ja pyörittelin sitä akukenkää. Tos noin, kaapelikenkää. Niin ei se nyt paljon alle, tai ehkä noin sentin päästä, tai pikkasen alle sentin se kävi pahimmillaan tässä. Niin mä siitä otin kuitenkin varoiksi hiukan pois. Tämähän ei tässä hölsky patterin pituussuunnassa juurikaan lainka. Jos toi ottaa tuossa pois, niin ehkä 2 milliä. Se akkukaapelihan tulee tuolta akun takapuolelta, tuosta ylös tähän silleen, että se ei oikein sovi se muuta kuin siihen yhteen asentoon. Sivusuunnasta se on hiukan enemmän välystä, mutta sille ei ole niin merkitystä. Mut kurkataan sitten tonne koneen alle. Tämä tukilaakerihan täällä, niin senhän, niin kuin siinä aiemmin oli, niin etupäälinjahan oli ihan päin helvettiä. Siinä meni oma aikansa, että siihen haki sopivat simmaukset. Siellä on nyt sitten tuo 10 millin neliskanttinen korilaatta ja 10 millin pyöreä korilaatta. Yhteispaksuudelta 5,1 milliä. Niin niiden kanssa toi sitten toi etupään booriholkki tuolla. Niin kuin toi kartaani etupää pinjoni osui niin hyvin linjaa, että se siinä liikuskeli ihan. Sen kun huljutteli edes takaisin, ettei ollut pännistä mihinkään päin. Tuossa oli muuta semmoinenkin hauska juttu, se etutasauspyörästön lukon öljyputki. Se on tuo kartaanin kaukalo sisällä. Tuolta tien puolella 2,5 kiinni ja täältä penkan puolella tuo takapäästä 1 pultilla, niin sehän putkihan piti sinne pistää kiinni tuohon kouruun kiinni ennen kuin tuota kouru nostaa tuon paikalleen. No etupään pultit tietysti oli kadoksis, puuttu. Mutta ei siinä nyt ollut ongelmaa kuin millikoon pultit. Mitäs muuta multa sä sit oli? No ainakin tuo kartaani nyt on, mä sen muutaman kertaa sen koesovittelin ihan kuivana ja sitten kun se linja oli haettu kohdalleen, niin. Sitten vaseliini reilusti sen sisään ja
toi lopullinen kasaus. Mutta muutenhan tää näyttää nyt sit silleen niinku tälleen. Mä hakin toi nynnypalan pois johtosarjoineen. Niin, tää nyt on sit tän näköinen. Saapi siinä. Sitten hiukkasen kuivahtaa noin maalti. Ja niin, tuohon etuperäänkin mä hain öljy lisää. 20 litran purkin kävin tuosta hakemassa korjaamoa, kun eilisen tilasin, niin tuosta autokorjaamolta, niin ei siellä nyt vajaa litra siellä oli enää vajausta. Mut nyt on kyllä sit niinku öljymäärät kohdallaan. Tämähän ruppeisi olemaan niin periaatteessa niin, että tuo nönnökokko on tuosta noin johdot kiinni ja tarkistellaan vielä hiukan niitä ja koittaa sitä savut saada. Ehkä se tästä ihan sitten päivinä läheisinä sekin tulee. Eturenkaitahan siihen nyt ei viiti laittaa suotta ennen kuin toi jatkuva edestakaisin koneen ympäri. Koneen ympärillä pyörimisen tarve on niinku ohitteet. Eihän ne ole tässä muuta kuin kulkemisen tiellä, jos tuossa renkaat oli vielä. Niin. Tämmöstä nyt taas tänäpä sitten. Kyllä kai se siitä. Katsotaan jos. En nyt uskalla mitään luvata. Josko jouluaattona, joulupäivänä pörähtäisi. No, tuon näkee. Eipäs tossa. Seuraakaa tilanteita ja silvii siiet. Kyllä tässä kyllä eteneekin kans. Tommosis menee kyllä kans. Yllättävästi aikaa, kun ei toi kartaanipuikkokaan mikään köykene ole tuon laittaa paikalle umpirautaa puolentoista metrin puikkoja. Makkaa tuolla alla ja pooriholkkii tuolla takapäässä paikalleen ja sit koitat saada kannatilaakeria pultteen reikäänsä ja pidetty se oikeas asennus. Käytä sen 3-4 kertaa sieltä irti niin ennen kuin se on niinku lopullisesti kohdallaan, niin kyllä sitä aikaa vaan perhana pallaa semmosesta uusi. Mut jeps, eipä tossa. Seuraakaa tilanteita ja peukkuja kaikille tilaajille ja. Hyvät jouluodotukset. So, morjesta.